Menet on ihan tyhjille katsomoille toi. Kukaan ei ottaa appakaan vielä. Sulla meissä äänitiessä tai joku. Anybody. No niin, nyt lähti. Aivan! Matkalla kohta kohta korjaa. Mä olin ihan valmis päkylöimään ihan kohta. Apun viereen. Juha otti jo kaiken. Juhalta saa. Juhalta saa, joo. Tää ässynähässäkkä oli paljon parempi. Se oli hyvä hässäkkä. Nyt otetaan äkkiä taas läpinää. Hei, mä pistän lisää. Mä voin pistää siihen lisää pelejä. Kun ne pelaa, siinä on 5 peliä vielä jäljellä. Siinä on pelit vielä jäljellä. Jumalauta. Tuomas mukaan säkin. Hei, sen takia nyt on tänne Tuomas. Hei. Kumpi nyt tuohon pelin päälle istuu. No niin, pro-pellin päälle mennä. Tuomas. Menkää siihen lisätilöille. Sinne niin. Mene siihen. Hyvä. No niin, anna mennä. Jes, siellä on nyt täksiä asegeneraattorista vikaa. Kohta se sammuu koko kone, että ei saada korjaaja paikalla. Tiputte sieltä metrissä. No niin. Ymmärrätkö? Nyt on kyllä rujo. Nyt se horjuu paimakeen, kohta keuvii. Kohta sitä lasista läpi aivan juuri. Ei. Mä oon kyllä ihan valmista kauraa nyt. Kohta me otetaan tuolle teattu tosta, me lähdetään ihan kaksi miehillä täältä. Siellä annetaan nyt kaikki annetaan. Sitä uutta peliä. Tuomas, sä prodit Tuomas kaikki siitä nyt. Sä oot voittaja, Kukkulan kuningas. Ordi. Ei se enää suostu tohon. Liikaa Siellä on niin mahtavaa peräisiä kuluja purjeja, että Mä onkin täällä mukana, se on tuon aikapeli tuossa oikealla. Mä teen tästä elokuvan. Jutu kuvaa täällä. Ai saata. Kuuetamme. Ja sit on.